Joo, mut hurmaa itsevarma mies, karismaattinen mies. Totta, pääomaa saa olla, se on aina plussaa. Työssä käyvä. Totta, alkoholia saa käyttää kohtuudella. Ei ole merkitystä polttaako, koska mä itse poltan. Ja totta, mä tykkään semmosista niin kuin miehekkäistä miehistä. Mä tykkään matkustella, eli täytyy olla kulttuurelli, avarakatseinen, maailmankansalainen. Miehen täytyy olla miehen kokonen, eli ei mikään soittaja heinä sirkka käy päänsäkään, se voi hyppiä pusikkoon saman tien takaisin. Sitten tota, enemmän tumma kuin vaalea. Tykkään, ihon värillä ei ole väliä, tykkään vähän tummemmista kuin vaaleemmista. Ruskettunut iho on mun mielestä seksikäs, terveen näköinen. Tota, ammatin puolesta voisi olla aika menestyvä, aina tietenkin, kuka meistä ei haluaisi menestyvää ihmistä. Ja tota, ulkonäkökriteerit on vähän ehkä laskeneet silleen, että mä oon vähän alentanut pikkusen rimaa, mutta en liiaksikaan. Että tota, mun mielestä kun jokainen tietää sen, mitä itse haluaa, niin kyllä siitä, jokaisella on oikeus pitää siitä kiinni ja miksi tyytyä vähempään. Sitten tota, semmoinen sosiaaliset taidot on ehdottoman tärkeät, koska mä oon itse tosi sosiaalinen. Tykkään pitkistä syvällisistä keskusteluista, niin semmoinen sosiaalisesti lahjakas ihminen täytyy ehdottomasti olla. Eli ei mikään tuppisuu saa olla, eikä tuppikullinenkaan. Eli niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut, niin koollakin on myös merkitystä. Ja mun mielestä on ihan turha kenenkään sanoa, että sillä ei olisi merkitystä. Totta vitusta sillä on merkitystä. Ihan monessakin asiassa. Ja sitten mä tykkään semmosista miehistä, jotka, tai siis niinku miehet, semmonen mies hurmaa mua, joka tekee aloitteen ja ottaa tavallaan tilanteen haltuun, semmonen niinku, no tää menee varmaan siihen itsevarmuuteen myöskin, että on semmonen tavallaan tilanteen herra kiteytettynä, niin semmonen vie multa jalat alta. Eiköhän tässä ollut aika hyvät Juhan kriteerit.